No niin, heippa, heippa niin, heippa vaan. Heippa hei. Minä vaan sitä, niin sen takia tuli vaan tähän omalle kanavalle nytten, kun tuo paikallinen torimyyjä niin tuli käymään tässä pihassa ja se tuli valoesittelyjä pitämään, ja nyt kun on viime hetket ennen kuin kausi on pilalla lopullisesti, niin myön näitä valoja. Niin minä sanon, että saa tulla pitämään tähän meidän pihaan sen esittely ja näyttämään, niin ehkä myöhemmin illalla tai sitten nytkin jo voidaan vähän katsoa niin noita valoja, mitä ne näyttää. Mutta nyt sitten kun lähden perjantaina sinne, rupian lastaa autoon tavaraa, mitä mennyt tuossa kaupaksi, ja varmaan näitäkin jos menisi, niin lähden sinne Itä-Suomen reissulle, niin näitä varsinaisia tuoteesittelyvideoita nyt kyllä tuu sitten viikkoon pari aina kappia. Varsinaisessa tämmössä mittakaavassa, että tulee sitten työtä ja muuta. Mutta ensinnäkin niin. Silloin kun tämä kanavan perusti, niin ei ollut minkäännäköistä ajatuksesta missään, ei edes tilaajamääristä eikä kahtojamääristä. Ja minullahan on kanavalla katsojia noin 2,5-3 kertaa enempi mitä tilaajia. Jotenka ei sen väliä niin tilaajat, vaan ne katsojat. Ja te olette kaikista tärkeintä, te katsojat. Ja jos tilaa kanavan, niin ihan ok. Mutta sitten siinä elokuussa tosiaan tuli tuo verkkokauppa homma tai rupesin, kun sehän oli se verkkokauppa, kun noita myötiin noita klapeja ja klapisäkkejä. Ja se ei ollut sen kummempaa. Ja sitten pikkuhiljaa niin kun tuli ne vaatteet sinne. Ja tappiotahan niistä tuli vaan, mutta joka tapauksessa ne on siellä. Ja sitten kun tämmöinen systeemi ja homma oli ja tätä tukkupuolen kokemusta mulla on, niin minä ajattelin, että rupian tosiaan tekemään tätä muutakin hommaa. Ja nyt näitä tilauksia tulee noin 20 päivässä. Joskus tulee 5, mutta silloin kun on tämmöisiä markkinaläjäyksiä, niin tulee kymmenittä. Kiitos teille. Siinä ei mitään. Mutta nyt kun joka tapauksessa, niin 1000 tilaajan raja lähestyy siellä verkkokaupassa. 1000 tilaaja. Kaikki nyt, jotka on Puutukkurin verkkokaupasta tilanneet, niin kun on 1000 tilaajaa täynnä, niin met Puutukkurin toimesta arvomma ja tämän torikauppiaan, toriautokauppiaan toimesta kans, se saa tulla kans siihen, niin tiedättekö, tehdäänpä semmonen homma, niin 3:lle, jotka on tilannut tai tilaa, ja jotta se täyttyy, se 1000 raja, niin täytyy tilatakin 10 päivässä vielä, niin 3 tilaajaa arvotaan sieltä 50€ lahjakortti Puutukkuri verkkokauppaan per kylmän viiliästi. Ja nyt, jos teidän ei tarvitsisi yhtä pimiässä kulkia niin kuin minun, niin mulla on näitä valolaitteita, valoheittimiä. Ja otetaan ensimmäisenä tuossa tuommoinen ladattava. Tämä on niin kuin semmoinen lamppu, että jos ei niin kuin kaupassakaan löydä tuotteita, niin voi ottaa tämän mukaan sitten ja ehtiä tämän kanssa. Tämä on niin kuin semmoinen matkamalli. Ja tämä on semmoinen laitos, että aion itse laittaa. Se on tuonne, kun menee pimiään kuorma-autoja ja koneita käynnistää ja muita, niin tämä on hyvä ohtalampun lisäksi, sen saa johonkin. En ole latannut tätä, tämä on nyt tehaspakkauksesta, mutta avot. Joo, mun kahtoon tuohon kameran sivuun, että näen miten se näyttää. Niin tällä kyllä näkee. Tämä on ihan tehaslattauksella. Ja tämä tuote on semmonen 20 wattin 1350 lumenne. Siinä luvataan, että 4 tuntia menisi yhdellä latauksella, mutta pakkasessa varmasti vähentää sitä ihan varmasti. Tässä tulee mukaan 10-24 voltin latauslaite. Eli siis kuorma-autossa pystyy lataamaan. Tämähän on automiehellekin erittäin mainio. Pystyy lampun laittamaan maahan ja kohdentaa sitten, jos joutuu ryöjällä ja ketjuja laittaa autoihin ja muihin. Tämä on aivan erinomainen. Tupakisytytin laturi ja verkkovirtalaturi.
niin sitten voi sitten katsoa, että mitä niin kuin kilpailijat myy. Niin kyllä tämäkin on 50-60 euroa nyt, mutta minä myyn 39 euroon chipalle. Näitä on 12 kappaletta vain tullut. Niin kuin sanoin, niin olen aikanaan saanut niin hyviä suhteita rakennettua myöskin, että osaan sen ostopuolen homman kanssa sitten, että järkevästi saan ostaa näitä tuotteita. Ja kun nämä valot kuitenkin kiinnostaa, aivan hirveän varma on siitä, että ne kiinnostaa. Katsotaanpa, sitä ei saa kauemmas Niin. Seuraavana on tämä iso pöytätelevisiomalli. Niin 9000 lumenne on tämä. Aika iso. tuntia luotta. Alumiini kotelossa on tämä. 100 wattia, 4000 kelviniä. Tuo vastaa niin kuin noita hehkulampujen 700 wattia. Aika monta hehkulampua saisi olla siihen 100 wattisiakin. Niin tämä on kans jytky. Tämä on 4290, että se on 59 euroa näytti olevan aika monella se. Elikkä nuo valotestit sitten niin tehdään tuossa myöhemmin illalla. Minä sitten aina kerron, että mistä lampusta on kyse. Kannan ne tuohon pihalle. Sitten on tämä. Tässä on seinäkiinike ja alumiinirunko. Ja 6000 lumenee melkein 50 wattia, 5000 kelviniä on värilämpötila, 50,000 tuntia luvathan sille. Se on 90 lampu on useammassa paikassa, mutta 59 euroa myyn sen lampun. Sitten on täällä kahvalla oleva lamppu, tämä näin 50 wattinen. 4500 lumeenne ja näissä on aikamoiset takuut tässäkin 3 vuotta. tuntia on tässä lupsautukset. 350 wattia tosiaan vastaa tuo valoteho. Tämä työvalo jalustalla on vain 38 euroa. Se on melkein ei kaukana puoleen hintaa. 50 pätkä. Voi katsoa puuilosta niitä, ne on. Muistaakseni oli 49,90 puuilossa tuo. 38 euroa minun hinta. Sitten tämä aivan mieletön jytky. Tämä on niin iso lamppu, että sillä heinälavoseinä saattaa kaatua, jos sen laittaa. Jos ei. Lamppu kestää paikallaan, mutta seinä saattaa kaatua. Tämä on se valtava jytäkkä, jota useimmat verkkokaupat myy 400 pintaa. Ja halvimmillaan oli 329, vaikka miten etittä sitä. Melkein 19 000 lumeenee, se on aivan valtava jytky. Niin se on se 289 euroa tämä lamppu. 30,000 tuntia olisi niin kuin luppaus silläkin. Tää uusia vuoden takkuut näissä on. Nää on aika isoja laatikoita, mutta muutaman euron toimitusmaksuilla. Nyt minä teen sen, että tosiaan illalla sitten kytken näihin valoja tuossa kunnon pimiällä. Niin katsotaan vielä niin sanotusti valot päällä pimmeillä, kun se ei näytä tämmöllä kelillä mitään. Että kyllä nämä niin jos kone suojii ja heinälattoihin ja autojen alle ja varsinkin tämmöiset mitä pitää. Nämä ei ole hirmu painavia sitenkään, eikä just semmosia kun on tämmöisiä kappeita, niin ne mahtuu sujahtaa monestakin renkkaan välistä ja vaikka mistä tulemaan sitten. Sehän niissä on. Ja tämä on kyllä aika makee nyssäkkä tämä. No joo, katsellaan niitä
niitä valojen kanssa sitten iljemmalla niin kuskaan tuonne hankkeenne. Torimyyjä saattaa kyllä lähteä tästä siinä välissä, mutta jospa ne lamput jäistä. Hei, tämä piti näyttää, tämä aivan valtava. Tämä on oikeastaan niin, tämä on ainakin yhtä iso, mitä se viime kesäinen hauki, jonka sai yhtä pitkä. Tämä on melkein miehen mittainen. Näitä on enää 2 kappaletta. No mun mennä sujahtanut 13 200 lumeneja. Se on ponsseja katolle ja raktori katolle taaksepäin, niin saattaa näkellä kaikki muut lamput pois. Suomen etullisin hinta on 109 € sille. Se on hirveä etullinen, mutta niitä on enää 2 jäljellä, että kuka kerkii jää, niin ostaa pois ne. Ensi syksynä tulee seuraavan kerran sitten näitä valoja enempi. Sitten sinne tuli pienempää ledivalua tuota niin edukkaammasti nyt sitten kans sitä kanttista, jos ei tarvitse niin paljon 2400 vai 800 lumeneen, niin semmoista lamppua tuli 12 1290, 2400 lumenne on tuommoista samannäköistä, mutta vähän pienempi tehosta, mitä mä nyt tuossa aiemmin. Kylläkään niillä näkee. No niin. Se on puutukkuri taas tässä. Tuo torikauppias, niin torikauppias se kaksoisolento, jonka näette tuossa, niin se varmaankin, melko varmasti, niin rouvan kanssa on tuolla kahvilla tuolla sisällä, niin minä tulin sillä aikaa tässä käymään näitä valoja, niin katsokkapa nyt teen laajasta itse nämä hommat, että mitä lamppua näytetään niin kuin milloinkin. Niin se on tämä nyt sitten tämä akkukäyttöinen ensimmäisenä, niin tuijattaa sillä nyt tuonne. Kylläpä näkee. Melko komiasti. Siinä on akkukäyttöinen. Sitten seuraavana on tämä malli, kun minä en nyt muista niitä hintoja enkä kantoja, niin kaakka itse sieltä joka asiaan päättämään. Niin pannaan tämä valaistukseen. Pannaan. Ja tuplasti töplästi enempi tietenkin tämä sitten. Kyllä näillä näkyy. Ja sitten tulee tämä iso litteä näyttö, 9000 lumene. Se pöytä TV-malli lamppu. Tällä näkee vähän liian kaunasta, pitää kohta jo matalana itse täällä, että katsotaan, että kuka siellä näyttää. Tämä nyt jotenkin ottaa tähän näyttöön, tietenkin että tuo valo ei räpätä, mutta tässä räpättää tässä kamera näytöllä, kun se ei ole tottunut näin kovaan valloon. Tämä on jo tietenkin hirmu paljon leviämpi valoteho ja näyttää jo niin sanottu melko kauan. Sitten on tämä työvalo. Litteä työvalo. Matkamiehen malli kanssa. Noin näytöstää se. Ja sitten otetaan tuo viimeisin jytkylä, niin sehän on kyllä jo. Tämähän on mahdoton tämä viimeinen. Saadaanko tämä käyntiin? Oho. Se on koko tantere kirkkaana melko leviältä. Niin tämmöset nämä valastinlaitteet nyt on, niin
Niin ottapahan nyt te nähänneet ne ja kylläkään näiden kanssa näkee. Katsokaa te, kun on kangas kirkkaana. Näin on mikään kovin hyvä ollut ikkiä esitelmiä pitämään, mutta muistan yläasteella koulussa, niin oli äidinkielen yhden kirjan esittely. En jaksanut keheveli lukkea sitä koko kirjaa sitten ja painoin sen esittely päälle ja minä luin takakanne ja laadin sillä perusteella sitten näytelmän siitä. Ja niinhän minä biisin kirjaesitelmän ja opettaja oli ihmeessä, hän ei juuri muista paljon tuommoisia kohtia sieltä kirjasta, mutta tuli 10 sitä esitelmästä, mutta kirjan sisältö oli luokato joka tapauksessa. Mutta kyllä se varmaan melkein numero nosti kuitenkin sitä äitinkielen numeroa, että en ole kovin hyvä ollut ikkä kirjoittamaan kyllä enkä puhumaankaan, enkä esitelmään, mutta tämmönen se nyt on. Hei, niin tosiaan, niin sitten tuossa varmaan lauantaina ehkä seuraavaa videoa sitten katsotaan. Minä ajan tämän mäkkeen täältä tämän torikauppiaan, että eihän se ole särpinyt jo kahvit siellä, niin se haluaa lähteä kamppeineensa. Ja katelkaa mitä lystää. Tai siis katelkaa puutukkurin verkkokaupasta, sinne ilmestyy lisää tavaraa ja pikkuhiljaa, mutta että nyt jatkuvasti jaksa olla niitä esitelmöimässä. Että ihan voi kopioi aina sen tuotteen otsikon vaikka ja laittaa Googleen haku sillä tekstillä, niin tulee vastaavat kilpailijoiden hinnat sitten, niin siitäpä aina näette sitten, että missä mennään. Ja olisiko teille sopiva juttu. Palattaa. Kiitoksia käynnistä.